Moro! Mä oon Olli-Pekka Louniala ja tää on Mahdollisuuksia näyttelyn video. Tässä videossa sä pääset näkemään meidän hienojen nuorten taiteilijoiden taideteosten takana olevia ajatuksia. Tervetuloa mukaan! Mä oon Arttu Martikainen. Tässä on mun taideteokset Pause ja Play. Toteutettu spraymaalilla, plexilasille ja kuplamuoville. Okei. Miksi nämä materiaalit? Mun mielestä on tärkeää, koska tää on niinku ilmastonmuutosaiheinen teemainen näyttely, että käyttää niinku kierrätysmateriaaleja. Ja mun mielestä on hauskaa vähän ristiriitaa, että on niinku sulavaa jäätä, eli merenpinnan nousua, ja samalla vähän muovia pois merestä. Mitenkä sitten, kun tässä on play ja tässä on pause, mikä näiden nimien yhteys on? Mä ajattelin noin nimet käytännössä yhteiskunnan kannalta ja miten ne vaikuttaa niin kuin ilmastonmuutoksen estämisen niin kuin toimiin. Eli jos joku vaikuttava henkilö sanoo, että mikään tää ei ole totta, niin sitten ihmiset saattaa uskoa ja ei välitä ja ilmastonmuutoksen vastaiset toimet hidastuu, menee paussille niin sanotusti. Ja toisaalta, jos näkee konkreettisesti vaikutuksia, esim. Että jää sulaa, niin sittenhän se motivoi toimimaan. Aivan, okei. Okay. Kun katsoo esimerkiksi tätä näin, tätä taidetta jos pitää katsoa vähän pitempään, että katsojat, jotka tulee tänne katsomaan. Niin... Joo, siinä on pieni tarina takana. Kyllä. Haluatko kertoa sitä? Mä voin vähän avata sitä. Siinä tosiaan lukee hoax, eli suomeksi jonkun asteen huijaus tai väärännös. Se on just silleen, että voi ajatella tilanteen, missä joku vaikuttava henkilö käytännössä oman agendansa niin kuin suojalla tai sitä edistääkseen sanoo, että it's a hoax, että toi ei totta, kumoo vaan kaiken. Niin sit siitä aina paistaa jonkun verran se totuus läpi kuitenkin eri lähteistä, kun katsoo. Ja tossakin näkee, että se vähän kuultaa läpi, siellä taustalla lukee facts ja se on vähän hutiloidusti tehty. Eli totuutta ei pysty peittämään silleen kunnolla. Tuo on kyllä mahtava viesti ja ehkä näinä aikoina vielä, niin kuin silleen tosi vakuuttava. Mä toivon, että toi vähän muistuttaisi semmoisesta lähdekriittisyydestä ja kyseenalaistamisesta. No, mun nimi on Helmi Pesonen ja mun taideteosten nimet on Untako vain ja 4321. Okei. No, aloitetaan varmaan tästä. Näin. Mistä tulee 4321? No, ja vaan siitä, että putkiloita on ensinnäkin 4 ja sitten tavallaan sen voi mennä kumpaan suuntaan vaan. Että joko siitä, että aloittaa täältä saastuneemmasta päästä ja menee sitten kirkkaampaan, että se voi olla niinku... Voi tulla joko menneisyydestä päin tai sitten mennä tulevaisuuteen. Että. Aivan. Mitenkäs sitten tää untako vain? Joo, mä oon siis piirtänyt tuohon noin kuvat, että on öljyväreillä on noin maalaukset tuolla taustalla ja sitten ihan perustus sillä noin piirrotukset tuossa päällä ja sitten vaan skanna sinne ja lähetin Kaapolle ja Kaapo on sitten laittanut ne videoksi. No niin, joo, siis noin. Varsinkin noi, oliko se nyt öljyväritöitä? Joo. Ne öljyväritöitä näytti ihan mahtavalta, just niin semmoinen vesi nousee siitä joo, niin talo hukkuu sinne alle. Oliko sulla tässä näin millainen viesti tässä taustalla, että jos joku ei ole vielä saanut kiinni? Niin... Joo, no lähinnä sellaista ihmisten niin kuin välinpitämättömyyttä, että tavallaan tietää, että mitä tapahtuu, mutta sitten tuntuu, että se on sillä tosi kaukana, mutta oikeasti se on kuitenkin meitä silloin lähellä, että... Sitten sulla on kotona kasa öljyvärimaalauksia. Joo, me on Kaapo Riikonen ja tässä taustalla on mun tämmönen taideteos, A Bigger Problem. No nyt siellä pyörii toinen video ja sitten mä oon tehnyt tänne kanssa tän äänimaiseman, joka nimi on sitten Sounds of Synthetic Nature. Aivan. Haluatko kertoa tästä äänimaailmasta ensin? Joo.
Kaikki nämä äänet on tosiaan tehty niin kuin syntetisaattoreilla ja rumpukoneilla, että nämä ei ole, mikään ei ole silleen niin kuin NS oikeasti äänitetty silleen, että ei ole mitään luonnon ääniä tai mitään, mutta silti täällä on esimerkiksi lintuja ja valaita ja kaikkea tämmöistä. Tämä uutisvideo, mikä pyörii kanssa, niin se on tämä A Bigger Problem, ja se on tosiaan rakennettu tämmöistä niin kuin ilmastonmuutosta käsittelevistä uutisvideoista ja näin, että se on, niin kuin, ajattelin sinne vähän semmoista, että miten se tuntuu semmoiselta niin kuin päälle vyöryvältä, että koko ajan tulee joka paikasta tietoa, että ilmastonmuutos aiheuttaa näitä niin kuin maastopaloja ja se aiheuttaa niin kuin pahempia myrskyjä ynnä muuta. Silti meillä on päättäjiä, jotka ei toimi tarpeeksi sen estämiseksi. Tuohon videohan mulla tuli idea ihan melkein heti ensimmäisenä, kun me sain kuulla, että tämmöinen projekti on tulossa ja että siihen on haku päällä, niin mulla oli melkein heti ensimmäisenä, että hei, minä haluaisin tehdä tämmöisen videon. Ja sitten niin kun, se vähän niin kun, sitten kun se videoidea tuli, niin sitten me ajattelin, että no okei, tää on uutisvideo, missä me katsotaan uutisia, niin kun olohuoneessa, ja se on sitten semmoinen, niin kun, siitä me lähdin rakentamaan, että miten se me saadaan semmoinen niin kun, tämmöinen ahdistava tunnelma semmoiseen lähes normaaliin olohuoneeseen. Aivan. Onko teillä tullut millaisia kommentteja ihmisiltä tästä, mitä ne on kertonut? Siis niin kuin tämä on enemmän ollut semmoista, että, että ei ole semmoista suoraan tullut sanomaan, että hei, tästä tulee minulle tällainen tunne, vaan se on enemmän, mitä minä olen puhunut näistä, on ollut semmoista keskustelua. Yksi kommentti, mikä oli tosi hyvä, oli, että silloin ihan avajaispäivänä se niin kuin yksi istui tuohon ja sanoi sitten sen jälkeen, kun nousi sen uutisvideon jälkeen, niin sanoi, että nyt kyllä katson uutisia ihan eri tavalla. Ja se oli semmoinen, että jes! Mä oon Alina ja mulla on tässä kaksi teosta ja toisen nimi on Kääntöpuoli ja toisen Kuinka korkealle. Oliko sulla millainen teema tässä Kääntöpuoli-teoksessa? No mä halusin silleen tämmöisiä niin kuin ajankohtaisia juttuja just nostaa tähän esiin. Ja nyt just maastopalot ja etenkin niin kuin ne Australian tapahtumat niin kuin oli mulle aika semmoista tärkeää, niin silleen herätti niin kuin tosi paljon ajatuksia. Niin sit mä halusin ne niin kuin nostaa tähän ja just sen, että miten ihmiset pystyy niin kuin sokaistumaan siltä. Tai että tuossa ympärillä on niin kuin paljon tuommoista vihreätä ja kaunista, mutta sitten just se kääntöpuoli on se, että sitten näyttää tuolta. Ja sitten tämä kuinka korkealle, niin mitenkäs tässä on piippuja ja ihminen kiipeä? Joo, mä halusin niin kuin nostaa aktivismia tai sitä, että kuinka niin kuin nuoret on nyt noussut, tai siis silleen, että joka on vähän silleen pelottavaakin, että kuinka nuorten pitää nousta ennen kuin aikuista tajuaa. Niin mun mielestä se oli niin kuin, tai siis se on silleen niin kuin niin hienoa, että mä halusin niin kuin nostaa sen tähän niin kuin esille, että kuinka nuoret pistää itsensä likoon niin kuin ilmaston puolesta. Nimenomaan, kyllä. Ja sitten vähän niin kuin tuossa ennen juteltiin, niin siis ihan mahtava viesti tässä näin, silleen just niin se niin kuin niin tämä nimikin on kuinka korkealle, niin kuinka korkealle pitää mennä ennen kuin sillä on niin kuin mitään merkitystä Niinpä. Sillä sun viestillä. Tämä on kyllä ihan mahtava. Onko sulla kuinka pitkään sulla meni ideointiin tässä ja itse toteutusvaiheeseen? No itse asiassa ideat tuli aika silleen nopeasti. Tai että ihan silloin, kun tämä niin kuin projekti alkoi, niin mä tiesin niin kuin nämä teemat, että mitä mä haluan näihin. Ja sitten tuli vähän sille yllättäenkin, että mä saatoin herätä ja sitten olla silleen, että ahaa, että mä toteutan tämän tälleen. Mutta sitten toteutuksessa nyt meni, tai että piti just testailla niinku erilaisia, että miten saisi nyt niinku toteutettua. Mä eka mietin semmoista vähän niinku realistisempaa linjaa, mutta sitten mä ajattelin just, että ei ehkä sittenkään. Mie on Emilia Turunen ja tämän teoksen nimi on tosiaan Eilisen sirpaleet. Ja joo. Kun tuossa äsken vähän juteltiin jo etukäteen, tässä on kyseessä nimenomaan abstraktia taidetta, miten nämä sävyt? No siis mä jotenkin halusin tuua sitä ehkä näillä niin kuin väreillä tätä toivoa niin kuin esille vielä vähän vahvemmin. Mä yritin tehdä niin kuin synkkiä teoksia, mutta sitten mä aina päädyin siihen, että mä rajautan ne niin kuin tälleen väreillä, että se on vaan jotenkin niin kuin, nyt on tuntunut omalta niin kuin tavalta tuoda tämä niin kuin esille. Kuinka pitkään sä
mietit tätä, niin teit semmoista niin sanottua suunnittelua? Joo, no siis mulla tämä pyöri tosi pitkään päässä ja mulla oli tosi sekaisin pää. Mä en niin kuin jotenkin saanut yhtään siihen kiinni, mutta sitten kun rupesi niitä pohjaa maalaamaan ja sitten niin kuin pohjavärin sai siihen, niin sitten rupesi niin kuin jotenkin ajatukset vähän kokoontumaan ja sain vähän sit sitä niin kuin siihen kasaan. Ja se oli kesti aika pitkään, mutta sitten kun mulla meni joku ehkä kuukausi, kun mä tein tätä teosta, en osannut kuvitella, että siitä tulee tämän näköinen teos, mutta nyt kun sitä katsoo uudestaan, niin kyllä se kuuluu näyttää tältä. Onko sulla joku semmoinen tietty tunne tai joku tietty viesti niin kuin enempää nyt rikkomatta tätä taiteen ja ymmärtämisen niin kuin kuplaa, mutta niin kuin, onko sulla joku selkeä tavoite, mikä ihmisille voisi niin kuin täyttyä, kun ne katsoo tätä teosta? Ehkä niin kuin jossain määrin se toivo ja se mahdollisuus. Sen takia mä oon valinnut tämän niin kuin abstraktin tyylin, että koska tämä antaa niin paljon niin kuin erilaisia, tämä herättää tosi eri tunteita niin kuin ihmisille ja no taide muutenkin tekee sitä, mutta tämä on vielä jotenkin, kun sen voi tulkita niin eri tavalla ja täältä voi, niin kuin itse voi löytää jotain niin kuin eri muotoja ja kaikkea, tämä, niin aina silleen sivukorva haluaa kuulla, että mitä ne näkee siinä ja se on jotenkin aivan ihanaa niin kuin se heidän oma visionsa, mikä siinä on. Kyllä. Sen takia just oli mahtavaa kyllä kuulla tää. Kiitos. Kiitos. Kuuntele. Kuuntele. Kuuntele, kun valelen sinut valheisiini. Kuuntele. Kuuntele, kun valelen minut valheisiini. Sillä niissä on helppo elää ja hengittää. Tai ei. Ei helppoa, mutta helpompaa. Eikä vale ole vale valehtelijalle. Se on vaan lause. Lause sanoista, jotka eivät ole kohta mitään. Jotka eivät ole enää mitään. Siksi valele tämä kaikki valheisiisi. Valele nämä kaikki valheisiisi. Sinun valheisiisi. Vai yhteisiin? Yhteisiin. Teethän niin. Teet tietenkin. Teenhän minäkin niin. Ja niin. Niin saamme hetken levätä. Sulkea silmämme ja nukahtaa. Kunnes heräämme taas aamuun. Jos heräämme. Jos joku meidät herättää. Kuluta. Silitä minua. Silitä minua kunnes kulun pois. Jos löydät minusta jotain kulutettavaa. Tässä kulutuskulttuurissa, jota rakastan, kunhan kulutat. Kunhan kulutat kaiken, minkä löydät. Niin, että mitään ei jää jäljelle, ei jälkeäkään. Siitä kauniista, jota rakastit ja jota niin kulutit. Kunnes mitään ei jäänyt jäljelle, ei jälkeäkään. Anna. Anna anteeksi. Anna. En viitsinyt. Anna anteeksi. Anna. Tee. Nostan käteni ilmaan. Luovutan tai voitan. Saan itse päättää. Saan jättää. Saan elää. Kunhan herään. Ja huomaan. Mikään ei ole kiinni minusta. Mikään. Ei ole kiinni minussa. Havahdun. Hätkähdän. Uni. Yhtäkkiä kaikki riippuu minusta. Yhtäkkiä kaikki riippuu minussa. Eikä hyvä tule hiljaa. Ei tässä. Ei tule mitään. Ellen tule. Ellen tee. Enkä tee. Pelkää. Jaksatko vielä pelätä? Minä en. Rauhoitu. Rauhoitu, rakas rauhoitu. Tässä sylissä ei mikään muutu. Ei kumpaankaan suuntaan. Anna minun huutaa. Sinä saat odottaa. Saat olla vaan hiljaa. Ja katsoa, miten tässä sylissä mikään ei muutu, mutta sinä nouset. Nouset ja kävelet, etkä tule takaisin ennen huomista. Sillä sinulle tulee kylmä.
minulla on kylmä.